Onks toi susta tosiaan riittävän pitkä? Eiks tää nyt mahdu kuitenkin ihan hyvin siihen meidän olkkariin? Miten sitä mukaan ei saada kansainvälisesti myytyä? Niin siinä on semmoinen homma, että kun me lähdetään tekstittämään niitä meidän jaksoja ja kerrotaan, että tuolla on nyt tommonen hassu setä, jolla on isot korvat, kun se on niin kuin se Kai Kunnas, kun nyt oli just nämä Sotsiin olympialaiset sun muuta, niin se ei välttämättä sieltä kansainväliselle yleisölle millään tapaa aukea. Sä joudut selittämään. Ja aina kun sä joudut selittämään, niin sit ollaan jo vähän niin kuin huonolla vesillä. Mutta on kyllä nyt oleellisesti muuttumassa, ja me ollaan just eilen itse asiassa julkaistu, että me ollaan myyty putoussarja Viroon. Ja mä väitän, että yksi syy, miksi se juuri Viroon nyt myytiin, on se, että siinä se kieli ei ole ongelmana. Se tuotantoyhtiö, joka sitä on ollut niin kuin, tutkinut sitä putouksen mahdollisuuksia, että se implementoitaisiin Viron televisioon, ymmärtää kaikki meidän jaksot sellaisenaan, jolloin siinä on ihan vissi ero. Ne pystyy lukemaan meidän käsikirjoituksia, ne pystyy katsoa meidän sketsejä, ne ymmärtää meidän hahmokilpailun, kun ne ymmärtää meidän kielen pääsääntöisesti. Jolloin sillä on ihan oleellinen merkitys siihen, että se putous on juuri nyt Viroon menossa ensimmäistä kertaa oikeasti tuotantoon. Tuotanto on siis käynnissä ja se alkaa tulla ulos maaliskuussa. Ja se on tarpeeksi lähellä myös siten, että uskon, että Virossa myös jonkun verran seurataan mahdollisesti meidän politiikkaa, meidän yhteiskunnassa tapahtuvia asioita, koska tietyllä tapaahan putouskin on aina jonkinnäköinen peili siitä, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa juuri sillä hetkellä tapahtuu. Koska se ohjelma muoto antaa siihen mahdollisuuden suorana ohjelmana ja näin poispäin. Jolloin he ovat ymmärtäneet oikeasti nyt sen, mistä siinä putouksessa on kysymys. Kyllä mä näen, että yksi iso vahvuus, mikä meillä on se, että kun me joudutaan työskentelemään melko rajoitetuilla budjeteilla, johtuen siitä, että meillä on markkina on pieni. Me ei ole koskaan päästy tekemään niin kuin isolla rahalla näitä meidän juttuja, joka tarkoittaa, että meillä on todella hyvää tuotanto-osaamista. Mä oon ollut itse alalla 20 vuotta nyt ja mä oon sanonut jo pitkän aikaa sitä, että sen pitäisi olla meidän yksi tärkeimmistä vientivalteista, että me kerrottaisiin, miten kustannustehokkaasti pystytään tekemään edelleen hyvin laadukasta sisältöä. Meille annetaan vastuuta siitä, että me haetaan sitä rahoitusta muualtakin kuin vaan siltä perinteiseltä asiakkaalta, joka meillä nyt vaikka olisi se televisiokanava tai teleoperaattori jatkossa ja näin poispäin. Ja tämä on myös semmoinen asia, mistä täytyy todennäköisesti tulla jatkossa luomaan uusia toimintamalleja esimerkiksi kaupallisten toimijoiden kanssa, että jos meille sitä riskiä entistä enemmän sälytetään, niin on löydyttävä uusenlaisia toimintamalleja, jotta se yhteistyö toimii niin, että se on myös win-win tilanne kaikille, niin sille maksavalle asiakkaalle, sille kaupalliselle toimijalle, jolta se ohjelma tulee ulos, kuin sitten niin meillekin, että se riski ei ole niin kuin mahdoton kantaa. Ja toistaiseksi se, että puhutaan YouTube-tähdistä ja näin poispäin, joka on tietenkin ihan oma asiansa ja en ole ollenkaan asiantuntija siitä puhumaan. Niin se on vielä toistaiseksi aika monelle juuri nimenomaan kysymysmerkki se, että miten se ansainta sieltä sosiaalisesta mediasta tulisi siten, että sillä oikeasti lähdettäisiin tekemään jo merkittäviäkin sisältöjä ja näin poispäin. Mutta että siinä mennään aimoharppauksiin koko aika eteenpäin ja tietyllä tapaa ollaan myös siinä vaiheessa, että nämä nuoret YouTube-tähdet, jotka ovat ottaneet jalansijaa ihmisten mediakäytöstä koko aika enemmän ja enemmän, niin siinähän samalla periaatteessa totutetaan kuluttajat uudenlaisen sisällön katsomiseen. Suomalaiset televisiosarjat nyt alkavat näkyä maailmalla oikeasti, ensimmäistä kertaa draamat ja näin poispäin. Niin joka kerta, kun siellä sanotaan ääneen, että tämä on original jostain Suomesta ja näin poispäin, niin se on meille kaikille hyväksi. Ja mä itse koen ja haluan ja toivon, että kaikki muutkin sen näkee näin ja uskon, että näkee näin. Että kyllä me nähdään siinä niin kuin jokaisen onnistuminen ulkomailla on meille jokaiselle kyllä hyväksi. Ja niin tällaisissa asioissa sellaiset kuin Finnish Audiovisual tai Tekes ja sun muuta voi olla myös se kokoava voima. Ja meillä on ollut muutamia hankkeita esimerkiksi nyt 2015 vuonna, jossa mä oon nähnyt, missä se kokoava voima on auttanut meitä yhdessä ja se on tuonut meitä myös lähemmäs ja näin poispäin. Ja se on kyllä merkittävä asia.